Syyrian toiseksi suurimmassa kaupungissa Aleppossa on tapahtunut räjähdyksiä. Valtiollisen television mukaan räjähdyksissä on kuollut ainakin 11 sotilasta ja siviiliä. Hyökkäyksen kohteena oli sotilastiedustelun tukikohta. Armeija on puolestaan jatkanut hyökkäystään Homsin kaupungissa Keski-Syyriassa. Sisällissotaa käydään presidentti Bashar al-Assadin joukkojen ja eri aseellisten ryhmien kesken. Väkivaltaisuudet saivat alkunsa 11 kuukautta sitten. Yhteisöpalvelu Facebookin suurimmista omistajista tulee valmisteilla olevan pörssiin listautumisen jälkeen upporikkaita. Facebookin perustajasta Mark Zuckerbergistä tulee osakeomistuksen arvolla mitattuna yksi Yhdysvaltain pakkoliitoksiin. Kuntajakolain muuttamiseksi riittää kuitenkin eduskunnan enemmistöpäätös. Kuntaliiton varatoimitusjohtaja Timo Kietäväinen sanoo, että lainmuutos olisi vaikea prosessi. Epäilen, että se ei tule olemaan helppoa, jos siihen lähdettäisiin menemään, että se, että pystytäänkö nyt toteuttamaan sitten tämmöinen vahvojen peruskuntien verkosto kattavana koko maahan, niin se näyttää kyllä ilmeiseltä, että ilman pakkotoimenpiteitä